Suomenhan on tavoitteena, että meillä olisi vuoteen 2020 mennessä 6% sähkön kulutuksesta katettaisiin tuulivoimalla. Vuoteen 2025 mennessä 9% noin suunnilleen sähkön kulutuksesta pitäisi kattaa tuulivoimalla. Eli puhutaan jo kyllä merkittävistä osuuksista, mutta ei läheskään sellaisista osuuksista, mitä Saksassa tai Tanskassa on tällä hetkellä. Eli käytännössä sähkömarkkinallahan tuulivoima tarkoittaa sitä, että säätövoimaa pitää käyttää enemmän. Ennustemenetelmiä, tuuliennustemenetelmiä pitää kehittää, niitä kehitetään koko ajan, että osataan arvioida, kuinka paljon sitä tuulivoimatuotantoa oikeasti huomenna on. Eli käytännössä joo, tuo muuttuvuutta, tuo liikettä sähkömarkkinaan kyllä, mutta ainakaan nyt tämä määrä, mitä suunnitellaan 2020 mennessä rakennettavaksi, niin ei vielä esimerkiksi säätövoiman lisäämistä tarvitse Suomessa vielä. No ilman muutahan sähköverkkoa pitää kehittää ja lisäksi toki pitää myös miettiä älykästä kulutusta. Mutta Suomessa vielä kuitenkin tuulivoiman osalta puhutaan melko pienistä osuuksista verrattuna Saksaan. Että ne haasteet, mitä Saksalla on tällä hetkellä tuuli- ja aurinkovoiman kanssa, niin meillä on vielä aika pitkä aika siihen, että ja pitkään mahdollista valmistautua näihin muutoksiin.